Lähdetään semmoisella kysymyksellä. Ernesti, minkälainen sä oot arjessa? Mä oon arjessa aika semmonen mukavuuden haluinen. Mitä se tarkoittaa? No mä oon aika semmonen kotihiiri. Mä viihdyn kotona hirveän hyvin, perheen kanssa, yksin, mitä tahansa, niin mä tykkään olla kotona silloin, koska mun työ on semmoista, että mä kierrän tosi paljon. Mä istun autossa ja pyörin ympäri Suomea ja studioilla ja näin, niin sit musta on ihana vaan istua sohvalle, aukaista telkkari ja ottaa perhe siihen kainaloon ja olla vaan. Mitä asiaa tai esinettä sun kotoa ei löydy? Sieltä ei löydy kahvin keitintä. Miksi sieltä ei löydy kahvin? Mä lopetin kahvijuomisen pari vuotta sitten. Mä jotenkin join sitä liikaa ja sit mä ajattelin, että no ehkä mä pärjään ilman kahvia. Ja sit mä jotenkin mun vaimo ei koskaan juonutkaan kahvia, niin sit mä olin silleen, että no ei tuolla kahvin keittimellä tee mitään, annoisin jollekin friendille. Se on vaan vähän kiusallista sitten, kun ihmisiä tulee kylään, että ihmiset monesti odottaa, että olisiko kahvia, niin sit mulla on puru kahvia, mitä mä sitä tarjoan mun vieraille. Mikäs puolestaan on se turhin esine, kun sanoit, että sieltä löytyy vaikka mitä? Sieltä löytyy vaikka mitä, mutta ei nyt hirveän turhia ole mikään. Ei löydy mitään aromipesää tai jotain ostos TV-tuotteilla. Niin, mitä Apptroniikkia tai muuta. Löytyispä. Musta ne ei yhtään turhia. Mä haluaisin semmoisen saunabelti itselle, koska se näyttää niin tehokkaalta televisiossa. Saunabelti, semmoinen niinku vyö, joka lämmittää ja samalla tulee sixpacki vaan, kun istut sohvalla ja katsot poppareita. Mutta mitään turhaa. Ei mulla ole mitään turhaa. Kaikki on tarpeellista. Jos mennään noihin tunnetiloihin sitten taas puolestaan, mikä asia on viimeksi aiheuttanut sussa voimakkaan tunnereaktion? Viimeksi aiheuttanut voimakkaan tunnereaktion? No, joo. Mä olin katsomassa Ekotripin keikkaa Huvilateltalla tuolla tuossa viime viikolla. Ja mä herkistyin parinkin kappaleen aikana. Mä oon ihan siis iso Egotrippi-fani ja he soittivat tämmöisen erikoislaatuisen keikan sinfoniaorkesterin kanssa. Ja mä olin vaan silleen, että ihanaa, kun niin kuin tehdään näin kaunista musiikkia maailmassa. Ja ihan niin kuin kyynelkin tuli parhaiden ja lempibiisien kohdalla tuohon silmäkulmaan. No ihan hihaan pyyhin sitten, mutta kyllä hyvä musiikki niin aiheuttaa isoja tunteita musta.